Niitä perhosia oli niin kuin satoja siellä mun työtiloissa, kun mä menin töihin. Et mistä ne niin kuin oikein tuli sinne? Siellä ei ollut ikkunoita avattavia, ei mitään. Ja osa niistä lenteli siellä ja osa oli kuolleena ja tosi moni oli laskeutunut sen työn päälle, jota mä olin aloittanut tekemään ensimmäisenä sieltä kauppatorilta. Valmistan kauppatorin savesta, sieltä montusta kaivetusta savesta, niin tällaisia taidereliefitöitä. Ja siinä on kyllä ollut aika monta mutkaa matkassa ja kurvia suoristettavana, että ne työt on valmistuneet sinne ja niitä töitä kaiken kaikkiaan lähemmäs 100 kappaletta. Tälle työlle ne laskeututaan se klubityö, missä on toi ykkösen raitiovaunu. Mulla vahvistui se sellainen tunne, että ne perhoset oli tullut niinku tuomaan mulle jotain tosi ikiaikaista viestiä ja informaatiota, minkä pitää niinku muuntua mun käsien kautta siinä savessa näkyväksi meillä kaikille täällä Turussa. Ja, että se savi on sieltä maasta, mikä on ensimmäisenä asutettu meillä täällä Suomessa. Miten mä oon ollut niin onnekas, että se savi on päätynyt mun luokse ja mä oon sitä saanut tänne työstettäväksi.